Suomalaiset tähtitieteen harrastajat ovat ensimmäistä kertaa löytäneet taivaalta uuden pikkuplaneetan. Löytö tehtiin Nyrölän tähtitornissa Jyväskylän maalaiskunnassa ja nyt sille on saatu myös virallinen vahvistus Yhdysvalloista. Tässä se on, uusi pikkuplaneetta WO24. Vastaavia pikkuplaneettoja kiertää aurinkoa yli 10 000 kappaletta. Tämä asteroidi on onnistunut pysyttelemään piilossa kaikilta maailman kaukoputkilta vain sen vuoksi, että tähtitieteen ammattilaiset ja robottiobservatoriot etsivät vain lähinnä sellaisia pikkuplaneettoja, jotka voivat törmätä maahan. Ammattilaiset löytävät joka yö kymmeniä uusia pikkuplaneettoja. Harrastajille uusi löytö on todellinen harvinaisuus. Möhkäle on yhtä suuri kuin se 65 miljoonaa vuotta sitten maahan törmännyt meteoriitti, joka aiheutti dinosaurusten katoamisen maapallolta. Kuinka kaukana tämä WO24 on nyt meistä? 180 miljoonan kilometrin päässä Jupiterin ja Marsin ratojen välissä. Ja onko vaaraa, että se joskus törmäisi maahan? Ei ole mitään vaaraa, se kiertää omalla tarkalla radallaan siellä avaruudessa. No mitä sitten tapahtuisi, jos se kuitenkin törmäisi? No siitä voisi tulla maailmanloppu, että suuri katastrofi. Pikkuplaneetoista pitää luettelua yhdysvaltalainen Pikkuplaneettakeskus, joka nyt siis on vahvistanut, että Jyväskylän Siriuksen harrastajat Harri Hyvönen, Marko Moilanen ja Arto Oksanen todella ovat löytäneet oman pikkuplaneetan. WO24 on tämän jälkeen tehty maailmalla jo 8 muuta havaintoa. Kun pikkuplaneetan rata on saatu lasketuksi, voivat löytäjät anoa nimeä omalle taivaan kappaleelleen. Tämän nimeksi tulee aikanaan Nyrölä tähtitornin sijaintipaikan mukaan.